Nyt mä paljastan tän meidän yllärypelin. Eli tää on mun ja mun pikkusiskon lempipeli lapsuudesta PC:llä. Tää on tämmönen point and clickeri, mikä on kans vähän opettavaistyylinen. Mä en jatka vanhaa, vaan me aloitetaan uusi seikkailu ja mehän olemme yli 9-vuotiaita. Niin me aloitetaan peli. Ja... No, pystykö tätä poistamaan näitä? Pysty! Haluan pyyhkiä tämän pelin ja aloittaa uuden. Olemme yli 9-vuotiaita. Hei ja tervetuloa kulkija! Olet siis tulossa tutustumaan kauniiseen metsäämme. No en! Loistava ajatus. Tammipappa kertoi, että tulet tänään. Saanko esittäytyä? Jussi, metsän kulkuri. Tunnen tämän metsän kuin omat taskuni. Varo korviani. Tämä tässä on sinulle. Sieltä vähän myrkkyjä pullosta. Sain vaariltani, joka puolestaan sai sen omalta vaariltaan. Varo, se on rajua tavaraa. Niin, pommi! Olisi kai pitänyt ottaa keltainen. Miksi tossa lukee käännös vasemmalle, kun tää on kääntäjä ympäri? Tammipappaa, metsän vanhinta asukasta. Hän asuu... tuolla! Minä Jussi, puolestani vittu. Lähden takaisin Terve! Koeta olla ihan hiljaa. Tammipappa nukkuu vielä. Arvaas mitä, hänellä on pian synttärit. Ja minulla on hyvä lahjaidea. Tammipappa pitää kovasti kuvista, joten olisi kiva, jos voisit maalata hänelle jotakin. Pystytä vain maalausteline mieleiseesi paikkaan metsässä. Minulta saat kaiken, mitä tarvitset. Kas tässä, ole hyvä. Pitäisikö tästä yrittää tehdä 100% LP? Mä en oo varmaan lapsenakaan päässyt tätä ikinä läpi. Joo, mennään takaisin. Sitten... tonne käännytään ympäri. Ei, vielä yksi askel ja käännytään ympäri ja lasketaan tää tähän. Sitten näytetään mun mahtavat taiteelliset taitoni. Mä luonnostelin ton alta 5 sekunnin. Vitun Jussi. Tämän pelin tarkoitus on... Minä kerron koivulle. Tässä pelissä on 9 tarinaa, jotka on vähän niinku omia pelejään. Kire. Ja se on valaamis. Vau! Hyvä! Nyt se taitaa olla valmis. Saanko vielä vähän viimeistellä? No et! Hei! Mitäs täällä... Olle! Tämäpä yllätys. Kiitos, rakkaat ystävät. Oi, mikäs tämä on? Ei olisi tarvinnut. Oi, miten kaunis. Mutta se on putous. Sitten hymyä huuleen! Tässä tulee hyvin vähän oikeesti loppujen lopuksi musiikkikohtia tässä pelissä, niin voidaan pitää musiikkia taustalla. Tammipapalla oli syntymäpäivä! Hän ilahtui kovasti antamastani maalauksesta. Hyvä niin, sillä siitä ei ollut yhtään helppo saada valmiiksi. Maalipurit olivat lähes tyhjiä. Mutta Jussin taikalasien ansiosta onnistuin maalaamaan sen loppuun. Tammipappa oli tyytyväinen ja otimme pienen ryhmäkuvan. Hei, katso. Ei! Nyt tulee tää ihan pirun traumaatti ja mä pelaan ensin Kutsuuko hän sinua? Ui vittu! Hän kai aikoo leiriytyä sinne. Mene! Sinua odotetaan toinen. Aloitan vähän pienemmälle vielä tota musiikkia. Mä en tykkää tästä ollenkaan. Tule katsomaan! Löysin juuri uuden tähdistön. Tuon tähdistön nimi on lohikäärme. Se on kaunis. Evitti liian isolle laittaa soundtrackia, ettei peitä peliääniä. No niin, nyt se lähtee. Nyt lähtee tää, mikä on traumatisoinut mut lapsesta. Tai lapsena. Noi, tälleen alkaa. Eiks oo seksy? Täällä on ambienssi, mä laitan ihan vaan sen takia musiikit nyt pois, koska tää on sairaan kuumottavaa lappu. Hän tulee taas! Jihii! Hän pelastaa meidät! Voi ei!
Ei onnistu, hän on liian vanha! Tari, saavuit vihdoin. Etkö tiedä vielä... Ei oo Forrest vaan... Vain sinä voit kumota kaamean taian, jonka morhul synkkä langetti metsän ylle. Hän rohkeni herättää tulivuorenne, ja se voi räjähtää koska tahansa. Hän on herättänyt ydinpommin, joka voi räjähtää koska tahansa. Raukuttaa metsän tuli- ja tuhkamyrskyyn. Kuumotus on käsin kosketeltava. Se tulivuorta vallassaan. Tornin huipulla säilyttämiensä voimakristallien avulla. Sinun täytyy keksiä, mihin järjestykseen laitat kristallit, jotta paha vaikutus kumoutuisi. Niin. Meidän täytyy vaan mennä tornille ja laittaa kristallit semmoiseen järjestykseen, että me päästään tota... Mä voisin näyttää sen, mikä on traumatisoinut. No niin, täällä ensimmäinen. Tämä kuva on painonut mua lapsena painaessa useampana yönä. Herra vittu. Sitten mennään katsoa toinen tämmönen. Tämä. Voi, ei olisi pitänyt tehdä niin. Näin, siellä se tulivuori möllöttää. Mutta me menemme nyt estämään sen purkautumisen. Tässä ei voi nyt siis kerätä mitään eikä muuta. Tässä vaan pointen klikkaillaan itsemme helvettiin täältä. Jos kaikki kristallit laitat paikalleen, se on hyväksi! Varmasti. Musta on tää. Joo. Ymmärrän. Näin siis rohkenet haastaa minut. Minut Morholin suurvuoren hallitsijan. Mutta sinä teit virheen. Sinun olisi pitänyt kuunnella lohikäärmettä, mutta et kuunnellut. Pikku kerskuri. Ja siitä minä vain voimistun. Hävisit tällä kertaa hyvästi. Jaa, tulivuori purka. Herra isä! Mä en muista, että oli näin paha. Alkoiko tää nyt sit alusta vai... Loppuks tää tähän? Mä taisin olla kans jotain 7-8-vuotias aikaisinta, kun mä tätä pelasin. Siis tää alkaa alusta tää koko... Nyt se pitäis mennä ihan läpi tällä. Joo, se meni läpi. Kylläpä on kaunis aamu. Olit hurjan levoton yöllä. Puhuit jopa unissasi lohikäärmeestä. Taisin hämmentää sinua puheellani tähdistöstä, mutta ei lohikäärmeitä ole olemassa. Tule, Tammipappa varmaan odottaa. Mennään! Vittu homma. Tommonen. Sit pitää ottaa lohikäärmeistä kuvaa, kun sitä ei oo mukaan olemassa. Vapautin Forrest teidän kauhean morhuille velhon otteesta, vai oliko se kaikki vain pahaa unta? Ei ollut, minulla nimittäin on lohikäärmeistä valokuva. Me trippuin niin vitusti tästä pelistä. Se... tietokone generoitua kuvaa. Ai niin, tää peli, tämän takia tää taitaa olla K-18. Ja tää on justi, että tästä ei saa... Mitä tää nyt oikeesti puhuu? Mitään niinku selvennystä. Tulee mukaan. Mennään sitten perään, saakeli. Tää ei oo tosiaan mitään ihan niinku universumin parasta... parhaimmistoa... niinku pelinä, mutta... Oh fuck.
Ja... Hetki, mulla on miten mulla on väärä värinä avain? What the fuck? Tää on aika ribals. Ootelkaa, tää oli lapsena tosi kova juttu. Siis niinku kun minä olin pieni lapsi, tää oli kova juttu. Tää oli kova peli. Tämäkin versio oli tämmönen. Tää oli kans kova. Täällä nyt sitten. Lapset alkaa kattoko noita tissejä, mihin mun sormi osoittaa. Pikku seireitipa! Kamala venealainen myrsky oli pyyhkäissyt heidän ahtensa kilometrin päähän. Yksi heistä tuli pintaan hankkeeksi apua, että seurasi heidän. Minä olin sen vaimansa. Se oli käynnistä, mutta tavattoman vaarallista. En tiedä. Entä sinä, Koivu? Entä tämä? Kuinka monta jalkaa on hyönteisillä? Et tiedä. Kylläpä te ootte tyhmiä. Mä en lapsena tykännyt tästä oraavasta. Tää oli ihan sairaan ärstävä tää oraava. Aina kyselemässä. Pikku orava, sinä uuvutat meidät. Kuule ystäväiseni, leiki oravan kanssa, niin me saamme levätä. Joo, kivaa! Tää on nyt niin kuin... Tää on neljäs tarina yhdeksästä. Muuten hän tulee takaisin. Ootko? Voi kiikka. Nyt pelataan... Nyt on Mario Party rip-offi. Se voittaa, joka ensimmäisenä saa poimittua 4 pähkinää. Vesikalla vipusta, niin näet montako ruutua pääset eteenpäin. Jos osaat vastata... Sopii hyvin musiikki tähän. Saat uuden vuoron. Fasaani. Saat uuden vuoron. Yes. Nyt on lapset pakko osata biologiaa, jos meinaa tässä pärjätä. 1, 2, 3, 4. Katos. Kiitos. Yeah. Sinä olet lumikko. No haista vastaan. Paska. Menen 3 ruutua eteenpäin. Ja saan pähkinän. Pikkuara. Tämä pikkuara oli varsinainen hössö, mutta hänen kanssaan oli hauskaa. Hän ei uskonut, että voisin voittaa hänen omalla kotikentällään. Ja minähän voitin kultaisen pähkinän. No, hän antoi minun vain ottaa siitä valokuvan, koska se kuului hänen isälleen. Kiitos. Aha, tulit oikeaan aikaan. Juuri sopivasti tämän iltaisen juhlakonserttiin. Ja? Lähdepä illaksi Jaska Lumikon kotipesälle. Se on tuolla sahalla. Jaha, mennään sahalle. Anteeks! Katilas Torvi soi... Leppäkerttu soittokunnan. Vittu öttöököiden yöklubi. Mä en muistanut tätä. Siellähän se soittelee. Hei kaveri, tervetuloa Vatalaan majaani. Seppo Taalas maahan täällä vetelee banjolla. Banjosoolo. Verstas, jossa valmistan kaikki soittimeni. Oikealla puolellani on äänimuistipeli. Ja takanani eläinradio. Kun haluat mennä nukkumaan, tule tänne, niin saat minulta makuupussi. Okei, eli meillä voidaan tehdä muutama juttu. Tää on erittäin hauska. Mitä? Olisiko kitara? Kitarassa on 6 kieltä. Kovat metallia tai nailonia. Sitten mä laitan musiikkia, vaikka onkin Nipsin Killispriini häirihtee tuo. Kitarassa on 6 kieltä, jotka ovat metallia tai nailonia. Kitaraa voi käyttää sävelmien soittamiseen tai niiden säästämiseen. Kitaroita on monenlaisia, kuten akustinen ja sähköinen. Balalaikaa on liitteä kielisoiti, jossa on pitkä kaalo. Taulisti siinä on 3 kieltä ja niitä soitetaan näppäilemällä. Balalaikoja on erikokoisia, jotta niistä voi muodostaa balalaikaorkesterin.
Jokaisella maalla on oma näppäiltävä kielisoittimensa. Balalaika on perinteinen venäläinen kansanlaulu ja säästämiseen käytetty soitin. Sitten mun lempisoitin. Tätä mä haluan oppia soittaa joskus. Ja... banjo. Banjo on kielisoitin, joka näyttää lähinnä rummulta, johon on kiinnitetty varsia kielet. Siinä on 4 tai 5 kieltä ja niitä soitetaan näppäilemällä. Banjoa soitetaan plektralla, jota pidetään oikean käden sormien välissä. Tää olisi just se, jos mä haluan jonkun soittimen oppia soittaa. Niin se on banjo. Banjo on se soitin, mitä mä haluan oppia soittaa, jos mä ikinä... Mä voisin ennen kuin mä kuolin, mä voisin opetella soittaa sitä. Juhlakonsertti. Jaska Lumikko asuu Saha ensimmäisessä kerroksessa. Hän on kollona musiikkiin. Hän on mahtava banjon soittaja ja hänen kotinsa on pullolla musiikkiin liittyviä pelejä. Ja siinä oli sitten... Tuoli nyt yö, eli nyt on tulee aamu. Ei! Ei tota! Tota on toinen, mistä mä oon niin traumatisoin. Holy fuck. Kuningattaren salainen agentti. Ne seuraavat minua. Auta! Nyt ne tulevat! Avataan matkaan retkipaikalle! Hiljaa. Ne etsivät minua. Ai ai. Taisin paljastua. Sinun pitää jatkaa. Ota tämä. Okei. Ne haluavat varastaa synttärin lahjan, jonka metsän asukkaat aikovat antaa kuningattarelle, mutta huijasin. Lahjan muurahaispesän yhteen kammio. Harmi vain, etten muista mihin niistä. Se on melkoinen sokkilo. Etsi sinä sen. Tää on just se, mistä mä en tykkää tässä. Labyrintti. Mennään. Mutta nyt tästä tulee tämmönen MGS-tyylinen. Tai tämmönen... Okei. Okay. Joo, tää näyttää, mihin me voidaan mennä vissiin. Muurahainen. Täältä pitäis löytyy todennäköisesti lahjo. Siinähän se. Niin sit pitää mennä vissiin kerros ylemmäs. Oliks näissä pakko kahtua? No mä katon nää läpi, eihän näistä tiedä, jos näissä on vielä jotain. Joo. Niin nyt sit pitää mennä kerrosta ylemmäs. Ah, vihdoinkin. Kaikki hyvin. Kuningattaren vartijat saivat pysäytettyä tunkeilijan ja käsittääkseni sinä löysit lahjan. No, anna rasia tänne, niin saat kunnian viedä lahjan kuningattarelle. Onneksi olkoon ja kiitos. Mä annan lahjan. Eiku rasia. Toi on salkku, piru idiootti. Odota hetki. Katson, ottaako hän sinut vastaan. No mene sitten. Niin, tässä olisi ollut joku katskene, joku vastaava, että et pääse sisään. Jos ei olisi ollut lahjaa. Sopii. Minä avaan oven. Tää musiikki on kyllä vitu hämärä. Oh god. Ne ei voinut tätä tehdä vaikka 2D:nä piirtää. What the fuck? Bills, no. Suoraan sanoen aika vitu epämuodostuneet tissit. Se pussas mua. Fotobomberi. Muurahaisten kuningattaren salainen palvelu. Tän kapteenin raportista. Jarvat saaneet selville kuka olen, enkä tiennyt mitä tehdä. Epätoivossani piilotin rahjan muurahaispesän yhteen kammion, mutta minulla oli niin kamala kiire, että oli panna paikan muistiin, niin minun tapaistani. Onneksi tapasin tämän seikkailijan. Hän näytti mukavalta. Hän tajusi heti, mitä toivoin häneltä, ja lähti rohkeasti etsimään lahjaa. Jos häntä ei olisi ollut, eläinten lahjaa ei olisi ikinä saatu perille kuningatar Firmillalle.
Kiitos, ystävä. Minä vaadin selityksen! Mitä tämä on? Uskomatonta! Kuka uskalsi? Piti vain ajaa parta ja mitä minä näinkään? Mitä sinä oikein toljotat siinä? Etkö ole ennen villisikaa nähnyt? Näytän sulle. Ah, äänirauta. Sieniä. Noniin, ja sit meistäkin tuli tap. Jännä. Jännästi tehty, mut niinku nää on 3D-täppiä nää kaikki. Älä nyt. Älä nyt. Hirveen reivitukka yhtäkkiä. Se onks toi siis 5, 2, 4, 6. Koko ajan luullut tota kattonut ton vitosena. Meillä on 5 ja 1 keskellä, niinhän se meneekin. Eikä 6. Ja 9. Sitten keskelle tulee 3. Näin. Mä oon niin perkeleen tyhmä, että melkein itkettää. Jaha. Kääpiöitä ja jotain ihan pieni. Kääpiö jotain ihan pikkusällä ja... Sitten on ite Keijo. Itse kovin kusipää kaikista. Sitä paska vitu räkätti parastas. How about fuck you? How about fuck you? Sinne menee ku minun täpläni kans. Keijukäs! Sain sen selvitettyä, mutta se ei ollut helppoa. Sienistä se johtuu. Sienistä se johtuu. Niiden takia eläimet myrkyttyivät. Onneksi kaikki palasi ennalleen, kun olin saanut keijukaisten arvoitukset ratkaistua. Sienistähän se johtui! Sienistä kaikki johtuu! Joo, aika hienon näköinen by the way. Kapteeni toivottaa teidät tervetulleeksi! Transseksuaalipöllö. Saako olla virvokkeita ennen nousua? Siirtykää eteenpäin! Tämähän on kaikki keunoidama transseksuaalipöllö. Hyvä! Se on oikea lipu. Ilmassa ollaan! Sitten köhötellään. Elikkä odotetaan mikä elukka sieltä tulee. Tuo norsu. Alkaa tulla myöhä. Taisit piirrellä enemmän kuvia kuin minä. Hehe. Onneksi olkoon. Tässä sinulle pieni muisto. No voi kiitos. No niin, kaikki nukkumaan. Hyvää yötä. Se vaan lähtee tosiaan. Fuck, I'm out of here. I was gonna hate. Sen näköinen. Aikamainen matkaistavat. Melkoinen tyyppi tuo Indiana Aapo, peloton lentäjä. Hän ja hänen lentokoneen tekeleensä. Ennen nukkumaan menoa Jussi ehdotti vielä pilvipeliä. Aikamoinen ilta. Ei nyt tule... Ookaan, nyt tulee tää, joka aiheutti lapsenakin isommat feelsit. Tää on tämmönen feels induced chapteri tämä homma. Tosi kylmä! Tosi kylmä! Metsurin poika Janne ja hänen äitinsä koristelivat kaunista joulupuusta. Musta ei saas mestaripiirtäjä tekemälläkään niinku by the way. Saa keinuhevosta lahjaksi pojalle. Olen piirtänyt nettisarjakuvaakin, mutta kyllä mä osaan jonkun verran piirtää, mutta en mä mikään mestaripiirtäjä missä nyt se on esimerkiksi. Mä oon siis värikuvissa älyttömän huono. Mä osaan mustavalkokuvia piirtää hyvin, mutta värikuvien kanssa mä oon ihan toivota. Ja lunta tuiskutti monta päivää peräjälkeen. Myrsky vain jatkuu ja ruoka alkoi loppua. Lopulta metsuri päätti viedä perheensä mahdollisimman pian johonkin leppeämpään paikkaan. Eräänä päivänä tämä tunnollinen mies meni tästä ohi ja muisti äkkiä, että hän oli kaikessa kiireessä unohtanut ottaa mukaan Jannen lahjaa. Hän tuli hyvästelemään ja kertoi koko tarinan. Minä lupasin etsiä jonkun tekemään keinuhevosen valmiiksi. Kuule, luulenpa, että sinä pystyisit tekemään sen. Tässä, ota mökin avaimet.
Äläkä vain hukkaa niitä. Elikkä me mennään rakentaa keinuheppa. Saada tää valaamiksi. Onks täällä, täällä ylhäällä ei ollut mitään? Mitä? Continue. What? Siis hetki. Tää kaatu. Okei. Okay. Mut se ei niinku tää koko peli ei kaatunut, vaan tää kaatu tota... Olisko se tuolla? Siellähän se. Häntä paikalle. Feels man. Them feels man. Nyt sillä on se keinuheppo siinä, ooo. Oli muuten helvetin antiklimaattinen. Jannen isältä oli jäänyt kesken puinen keinuhevonen, jota hän nikkaroi Jannelle joululahjaksi. Tammipappa pyysi minua tekemään sen valmiiksi. Tässä se on. Eikö olekin kaunis? Joo. Jussi, voisitko? Jussi, voisitko? Jussi. Kutsu, Jäyem. Forestian asukkaalla on suuri kunnia kutsua sinut metsän suurjuhlaan. Nähdään! Tiedätkö, vain harvat ja valitut pääsevät metsän suurjuhlaan? Niin. Menisin mielelläni. Mitä? Kertohan, Tammipappa, missä se pidetään tämän vuoden? Saatko kuin luona. Joo. Kuulostaa upea. Oh, god damn it! Jos siis haluat ehtiä juhlaan, kannattaisi mennä jo. No. No, pidä hauskaa. Ja tule käymään koska vain. Ihan kun tossa olisi mennyt joku ääniklippi, missä on. Sinua taas. Näkemiin! Eihän tää ollut kahden tunnin peli suunnilleen. Ei mä. Kuka siellä? No minulla on tällainen. Minulla on tämmönen... Anteeksi. En tunnistanut sinua. Oli. Tervetuloa. Ole hyvä. Tule sisään. Ole hyvä. Otakaa miehisen näköinen. By the way. Mä silitän sua. Joo. Loppureivit. Hirvet lopetusreivit tässä. Mä lapsena mietin, että tuo lumikko, joka tuossa keinutulisistui, se on jotenkin rampa tai jotain, kun se tota ei niinku tuossa keinut... Se aina istuu tuossa keinutuolissa, kun sen näkee. Että onko se jotenkin rampa tai jotain. Todennäköisesti ei, mutta mä se on vaan mun olettamus lapsuudesta. Ja Chaos Sealto idea on tosiaan se, että niitä pitäisi niinku käydä kahtomassa tuolta. Ja... Pitäis käydä kahtomassa tuolta kirjasta, että mitä niillä tarkoitettiin. Onneksi alkaen olet juuri saanut pelin onnistuneesti päätökseen. Sinulla on nyt 3 mahdollisuutta. Jos napsautat forestiin ja pääset metsään, mistä voit käydä albumisi valmiiksi. Pelilaatikko voit aloittaa pelit aloistaan alusta. Valikko voit valita uuden pelin.